kokenut rajuja levottomuuksia viimevuotisten mellakoiden vuosipäivänä. Mielenosoitukset yltyivät väkivaltaisuuksiin sen jälkeen, kun tuhannet mielenosoittajat tervetuloa Ateenoon! solvaamaan poliiseja ja poliitikkoja. Poliiseja solvataan? Kuka semmoista pitää? Kymmeniä ihmisiä pääkaupungin lisäksi. Tervetuloa Ateenoon! Yhteenotoissa on loukkaantunut niin mielenosoittajia kuin poliisejakin. Kyllä on hirveetä. Ikkunoita on rikottu. Siinä sitä on mielenilmaisua. Romanialaiset äänestävät presidentinvaalin toisella kierroksella. No niin. Vastakkain Siirrymme monikulttuurisuutihissa Romanian mustalaisvaltioon. Oikein hyvää joulua itsenäisyyspäivänä 2009. Nykyhallintoon turhautuneilta kansalaisilta, jotka toivovat, Romaneillahan on siis oma valtio, sen nimi on Romania. Italiassa poliisi on esitellyt suurta arvotaidekätköä. Niin, ja pääsimme jälleen mafian jäljille. Elintarvikejätti Parmalatin perustajalle Callisto Tanzille kuuluneita taideartisteja. Sillä lailla. Taulujen arvo on 100 miljoonaa euroa. Kukapa senkin noin tarkasti sanoo. Nyt taisi toimittaja valehtella. Poliisi pääsi 3 Taidehuutokaupoissa hinnat heittelevät huomattavasti. Tanzi kiistää olevansa taulujen omistaja. Näinhän se on. Brasiliassa Rio de Janeirossa on ihasteltu maailman suurinta kelluvaa joulukuusta. Niin, koska sekin pläiskähtää. Edustalle on rakennettu Mopsista. joka kohoaa 80. Siellä tanssivat ja riemuitsevat Brasilian neekerit ja mulatit. Suomen itsenäisyyspäivänä tämä ihme kuusi pitää nähdä vielä kerran YouTuben kautta. Tervetuloa Sampa-festivaaleille, jossa neekereitä ja mulattien tissit heiluu. Ja tässä vaiheessa lyhyesti säästä sen verran, että huomenna on pilvistä ja paikoin tulee heikkoja sateita. Semmoista se on. Rannikolla 0 vaiheella, muualla on pikkupakkasta 1–7 astetta. Ja säästä kohta lisää taas urheilurudun jälkeen, mutta ensin siis urheilua ja suomalaiset ovat menestyneet tänään hiihtolajeissa. Niin, sitä taas hiihdellään pois tästä ruudusta. Oikein paha itsenäisyyspäivä.